Okay, so this is one which is called 5-0. Poliisin varonauha hapuilee tuulesta otetta. Se haluaa varastaa palan taivasta taskuunsa. Kyybeli kaivaa takahampaan kuopasta kuivattua sipulia, päättymätöntä snägäriunta, suden silmän pohjalla väreilemätön suo, kirjoittamaton laki. Iltajumppana kotikäynnit sativasankareilla, himahipat ilman kohteliaita koputuksia, energiajuoman kyllästämiä naamakirjakeskusteluja, lapsipornosivuilta stalkattuja säröjä, takavarikoituja kovalevyjä, telineisiin lukittuja pyöriä ja luuta, joka kaipaa lakaisua, romantiikan puutetta, kiviä, yövuorossa iskelmä radio molottaa unettavaa liturgiaansa, kuinka todelliselta tuntuu laulajan väite, että elämä on kuolemista, kun kroppakeikoilla ei enää osaa nähdä ihmistä ruumiilta. Menneet valinnat puhuttelevat jokaista. Narisevin huulin ne tahtovat tarjota parasta, mutta eivät koskaan lunasta lupausta. Steariini lammikko pyökki pöydällä, kertoo satua, puhuu kotiin kuljetettua yksinäisyyttä, rahisevaa pahviunelmaa, likaisia kalsareita pyykkikorissa, kuukausi tolkulla, tahdoton suolakurkkupurkki kerää tomua parvekkeella, toimittaa vanhemman stökiksen virkaa, ilman merkkiä tai oikeuksia, vain siruja korteissa ja sielun soinnissa, sisäisen tutkinnan mustetyynyjä, joilla ei saa nukuttaa.